Terve vaan kaikille. Tämä on Jouko Tubettaa YouTube-kanava ja mä nyt aion tehdä tämmöisen, että mä on yön täällä grilli. On tää vissi joku grillikota, mutta ilman tätä grilliä. Ja aion tässä nyt yöpyä tässä. On mulla täällä vähän herkkua ja tämmöstä ja tietokone on tossa, että voi vähän aikaa pelata Minecraftia tossa ja sit mulla on täällä peittoa on täällä näin. Että nythän on täällä päin on yötön yö, eli ei tule pimiä koko yönä. Tässä on tietysti se huono puoli, että tässä ei ole minkälaisia pimennyksiä tässä, että saa nähdä, että tuleeko yöllä nyt nukuttua ollenkaan. Ja tää on mun ensimmäinen tämmönen suomalainen pitkä video, kun on tehnyt enempi noita short-videoita ja silleen. Ja nyt kello on tällä hetkellä tämmönen 11:15 sunnuntai-iltana. Ja mulla on tosiaan täällä mukana on tämmöstä Laitilan Rio-kolaa ja sitten on Ben Saab Cloud Lemonade. Sitten mä ajattelin, että tässä voisi vähän settaria vähän se maistuu. Tää on oikeesti hyvä. Very good. Ja otetaan maistelu tällä. Mitäs tämä on? Sitruunanmakuinen virvoitusjuoma. No, sehän tässä kyllä maistuukin. Ja tosiaan tässä ajattelin niinku viettää tämän yön täällä. Tämä on semmonen grillikota, mutta tässä ei ole grilliä ollenkaan. Tää on vaan tämmönen vähän niinku varastona ja täällä voi sitten kesällä aina oleskella. Niin kuin kellossa on näyttänyt 11:15. Mutta tällä hetkellä täällä on se hyvä puoli, että täällä ei ole tunnu olevan yhtään hyttysiä eli moskiittoja. Ja tää on tosiaan mun tämmönen ensimmäinen tämmönen vähän pitempi video. Tämähän on ja suomenkielinen, että mä oon yleensä tehnyt pelkästään englanninkielisiä. Koska mun katsojakunta on 98%, niin on ulkomaalaisia. Toivottavasti tähän saadaan jonkunlainen tekstitys sitten, että nämä muutkin ymmärtävät sitten. Mutta ajattelin tässä, että tässä sitten pelaan tässä sitten välillä Minecraftia ja sen verran aikaa kun
koneessa on virtaa. Mitäs tässä tällä hetkellä on? Melkein 3 tuntia pystyy pelaamaan. Tai siis ei varmaankaan niin kauan, mutta kumminkin. Ja nyt on se aika, että vuodesta kun on kesä, niin täällä ei tule oikeastaan pimeää ollenkaan, että aurinko paistaa läpi yön. Se vaan, että täällä on näin valosaa on koko yöajan, niin saa nähdä, saako nukuttua. Semmoista. Mut nyt mä alan pelaamaan vähäksi aikaa Minecraftia. No niin, nyt tuossa tuli vähän aikaa pelattua Minecraftia tossa ja niin kuin kellosta näkee, niin joo, se on 1:37, eli melkein kohta 2 aikaa. Nyt ajattelin maistaa tämän toisen tämän Laitilan riiokolaa. Toi se ihan hyvää. Meillä on sipsiä jäljellä. Joo, nyt alkaa olla vähän silleen viileitä täällä. Täällä oli silloin, kun aloitin, niin oli lämpimämpää. Ja niin kuin näette, niin ei ole pimeää ollenkaan. Että yötön yö. Ja tarkoitus olisi tässä ruveta kohta puolin nukkumaan. Mutta saa nähdä tosiaan, että täällä on sen verran valosaa, että saako nukuttua. Ehkä mä pistän tämän lakiin silleen silmille, että tulee vähän hämärää. Tää on itse asiassa ihan hyvä tämä Laitilan riiokola. Säilöntäaineeton. Joo, saa kyllä nähdä, että tarkeneeko täällä, kun mulla on täällä vaan tämä tämmönen piltti, mutta on mulla takki päällä. Jos tässä nyt hyvin käy, että mä saan unen päästä kiinni, niin sitten seuraava kuvaan sitten, kun olen aamulla hereillä tai herännyt. Ei tiedä, vaikka mä jossain vaiheessa tekisin jonkun videon sitten, missä mä yövyn teltassa tai jotain tämmöistä. En vielä osaa sanoa. Yleensä vaan se, että kun jos on teltan pistänyt pystyyn, niin on tullut aina vesisatteet. Ainakin ennen aikaa. Mutta no viimeksi mä olin teltassa silloin, on tästä jo monia vuosia aikaa, kun mä olin kuvaamassa tuolla provinssissa. Ja mulla oli teltta siellä. Mutta yksi asia oli tippunut sitten matkasta pois, niin makupussi. Ensimmäinen yö provinssirokissa, tai provinssihan se on, niin siellä teltassa oli aika kylmä, kun ei ollut makupussia. No onneksi makupussi oli sitten tipahtanut sitten kotipihalle, että sieltä sitten oli löytynyt. Sitten mä vasta seuraavana yönä sitten hoksasin, että voihan sitä pistää enempi vaatteita päälle, niin ei tarvitse paleilla. Silloin olin teltassa, sen jälkeen en ole ollut. Tämähän on tietysti tämmöinen, on kumminkin tämmöinen suojassa tila ja
muuta, mutta ei tällä kauhean lämmin ole. Mitähän täällä on? No joo, tuossa itse asiassa näkyy tietokoneelta lämpötilani 12. Että ei täällä niin kauhean lämmintä ole nyt. Tosiaankin tämä mun Joukotubettaa-kanava on se 24. päivä tätä kuukautta niin täyttää kokonaiset 3 kuukautta. No niin, tässähän mä nyt oon pitkälläni ja ajattelin, että yritän alkaa nukkumaan, kun kello alkaa olla kohta 2. Saa nähdä, että saanko mä unta. Että jos tulee seuraava pätkä sitten nyt tähän, niin sitten aamulla, niin sit mä oon todennäköisesti saanut hyvin nukuttua. Kyllähän täällä niinku, mä oon tämmösen vilti alla, niin, ja mulla on takki päällä, niin ei oo kauhean kylmä silleen, mutta joo. No nyt mun täytyy sanoa hyvää työtä teille ja nähdään sitten aamulla. Moi! Niin kuin varmaan arvaatte, niin en ole saanut nukuttua. Täällä on aivan liian valosaa. En saa nähdä, että tuleeko nyt nukuttua tänä yönä ollenkaan. Mutta tietysti jos mä nukahan, niin mä varmaan nukun sitten ties mihin asti. Mutta rauhallista täällä on. Oli täällä yksi sääski, mutta ei oo enää. Mut muuten täällä ei ole kyllä niinku inisioita ollenkaan täällä. Linnut tuolla kuuluu laulavan ja selkeä taivas. Mutta viileitä täällä on kyllä, että onneksi on takki päällä ja tämä viltti tässä, niin eiköhän tässä tarkene. Mutta enempää mä en nyt tähän höpötä ja katsotaan sitten kun herään, jos olen nukkunut yhtään. No niin, se on huomenta vaan kaikille. Nyt on yö vietetty täällä grillikatoksessa tai grillikota vai miksi tätä nyt kutsutaankaan. Ja kello on 7:10 aamulla ja yö meni siten, että ei mennyt saada nukuttua, kun oli niin valosaa. Mutta sitten kumminkin nukahti tossa. Ja eräs siihen, kun ruohonleikkuri ääni kuului tuolla vähän matkan päässä. Ja nyt täällä on tosiaan ihan aurinkoinen ilma ja lämmin täällä on nyt. Silloin yöllä oli vähän viileä, mutta kyllä tällä tarkeni erittäin hyvin. Että nyt sitten lopetan tämän videon tähän ja menen aamukahville. Ja ei muuta kuin tilatkaa mun kanava ja meni Joukotubettaa ja sitten pistäkää tälle videolle peukkua ja kattokaa enemmän kuin 10 kertaa. Nämä mun pitkät videot ei juuri koskaan niinku oikein lähde liikenteeseen. Mutta semmoista. Nyt tämä yö täällä nyt on ohitse ja katsotaan jossain vaiheessa jotain erilaista taas sisältöä tänne. Se on, heipät vaan kaikille.